sunnuntai-päivää tai iltaa tai ihan mitä hyvänsä. Harmaata on syksyistä. Joo, kävin tuossa S-Marketissa, niin limpparihyllystä löysin tämmösen uutuustuotteen. Limited Edition. Eli Coca-Cola, sokeriton, zero sukar, kaneeli. Kanelinmakuinen kasvisuuden juoma. Sisältää makeutusaineita. Eli kanelilla maustettua laittikolaa siis. Minkälaista mahtaa olla? Vähän epäilen, että ei mitään kovin hyvää. Tai no enpä tiiä. Ihan perus kolan tuoksu. Kanelisella vivahteella. Semmonen korvapuustipulla. Meininki tuoksussa. Maussa se on kyllä paljon miedompaa. Sanoisin näin. Tuoksussa tuntuu selvästi tuo kaneeli. Ei mitenkään älyttömän voimakkaasti, mutta kuitenkin. Mutta maussa hyvin laimeesti. Nippanappa maistaa. Jos tämä olisi normaali sokeriversio, niin varmaan olisi parempaa. Mutta tuo light-elementti tekee just sen, että ei ole mitään kovin hääviä. Mutta menettelee. Joo, annetaan sokerittomalle kanelikokikselle pisteitä 5,5/10. Ja otetaanpa tähän lopuksi vähän parempaa juomaa, tämmöistä pakastinkylmää. Tämmöistä näin. Joo, kyllä tämä on paljon parempaa. Ei muuta kuin näihin sunnuntai-tunnelmiin.